Juhani Lukkari, tässä on meillä taustalla Kattivankkurin isäntäporukkaa. Haluatko kertoa tästä vähän lisää? Meillä on tänä päivänä on tämä isäntäkoulutus ensimmäinen osio. Toinen osio otetaan sitten toukokuulla kaikille uusille, ja jotka haluaa kertausta muuttuviin määräyksiin ja muuttuviin kalustoihin, niin pidetään tämmöinen noin puolen päivän mittainen koulutustilaisuus. No niin, ja täällähän on suhteellisen nuorta porukkaa mukana näissä aktiivien joukoissa. Mistä se ero moniin muihin leirintäalueisiin tulee, kun monella muulla alueella tuskaillaan nimenomaan tämän porukan ikääntymisen kanssa? No kyllä mä en tiedä sitä, että ehkä tämä perhekeskeisyys täällä on aika voimakasta, että lapset kulkee mukana ja joilla ei kule mukana. Nyt on tullut tosiaan näitä nuoria mukaan tähän meidän toimintaan, ja me vanhemmat ollaan saatu vähän päästä helpommallakin vähän syrjään, mutta toki mukana ollaan. Ja on niitä alkuperäisiä asukkaita muitakin kuin minä täällä, että ja jaksetaan katsoa ja valvotaan sitä, että nämä nuoret ei tarvitse sitä pyörää keksiä uudestaan, se on keksitty jo, mutta ei myöskään torpata heidän uusia hyviäkin ideoita, mitä on tullut nuorilta. Ja he katsoo tätä aluetta ihan eri ja nuorekkaisiin silmiin, että oikein ilolla on pistänyt merkille tämä nuorten esimarssin täällä, ja ihan sillä lailla vapaaehtoisesti, että ei tarvitse välttämättä talakoita järjestää, he tekevät sen itse. Auttaako asia yhtään se, että tässä on tietysti Vuokatin seudulla paljon tätä aktiviteettia nimenomaan nuoremmillekin ikäpolville suunnattuna? Kyllä se auttaa. Se monimuotoisuus, mitä Vuokatissa on, on se, täällä on kaikille kaikkea. Että on kylpylää, keilausta, hiihtolatua, laskettelua, luonto, puhdas luonto, luminen luonto, lumitaku on. Voisi sanoa, että on joka talvi täällä, että kaikki palvelut on tässä niin sanotusti 10 kilometrin sisälle. Semmoiset kattavat palvelut. Puhutaan kommunikoinnista. Profiililtaan tällainen moderni alue käyttää myös modernia ja kommunikointikeinoja. Mitä? Meillä on WhatsApp-ryhmä on kausipaikkalaisille, muun muassa kaikille kausipaikkalaisille. Se on saavuttanut hyvän suosion, saadaan reaaliajassa tiedotettua mahdollisesti lumen paljouksista ja kaikesta tämmöisestä. Meillä on myös hallituksella oma WhatsApp-ryhmä, ja sitten on näillä Kattivankkuri-aktiiveilla, ja sen tiedottamisen nopeus ja reaaliaikaisuus on erittäin hyvä, ja pystytään niin kaikkiin puutteisiin ja toiveisiin vastaamaan aika nopeasti sitten.